Pääs vielä pirri kanava. Ei vaan vittu. Mikä takia se nyt tämmöstä harrastaa? Puh, puh, puh. Just tossa kun viimeksi, että mä keskityn niin pelaamiseen, kun tää perkeleen YouTube ei päästä tänne säätöihin ollenkaan. Et niinku mä en saa tätä itelle näkymään. Miks toikin on toi vitun vanha paska tossa? Ei tapahdu mitään. En mä voi pelaa tätä, jos ei tää vitun paska lähde toimi. Raskasta. Nyt. Nyt vasta näkyy. Voi vittu mikä. Tuleeko nyt chatti näkyy? Tätä top chatti. Kaikki viestit näkyvissä. No niin, nyt se näkyy. Voi helvetti kuli. Olipa hankalaa. Tästä yläpeukku kuitenkin. No joo, tää on tämmöstä säätämistä. Siinä vähän hitaalla oli toi. Mennään sitten Tomb Raiderin pelaille. Katsotaan, miten se näkyy. Mä vähän suurensin tota ruutuun, niin näkyy vähän paremmin. No. Se lataa. Meni vähän liikaa. Satana. Kävihän nyt tossa käy. Noni. Nyt vielä tutkitaan, joo. Tonne ei kyllä varmaan pääse. Miten tätä taas käytetään, kun meillä sitä lännen peliä kokeili, niin se on ihan perseesti. Tässä on toi lammikko tossa, niin. Interesting. Tässä on toi lammikko, vähän pelkää, että sinne joutuu menee. Joo, näin se on. Uintireissu tuli. Kiva. Pitää katsoa vähän mihin suuntaan lähtee uimaan. Tässä on aina niin henki lopussa kuin uittua. Tuonne päin. Ei väärä. Tonne. Mistä sitä myy veden alla? Mikä jänis siellä juoksi? Varmaan ylöspäin. No niin. Ylöspäin. Ui jo. Ui saatana. Täytyy save. Huhhuh. Joo, mä oon tässä. Sai kunnollisen koneen, niin se on ihan eri asia pelata kuin noin rämille. Huhhuh. Nyt pääsin tänne ylös. Täällä varmaan kohta joku. Tää on tää Tomb Raider, mun vanha peli, mitä mä pleikkarille joskus pelasin. Se oli kyllä huippu, silloin meni yötä myöten, tuli pelattu. Mikäs tossa oli? Kahva. Tää tulee tää. Täälläkin joku vesi. Ja kun tää tuli takas samaan paikkaan. Tosta nyt ei paljon iloa ollut.
Olisiko se no niin, että täällä oli vakiokimppakin edellisessä liikossa. Mitäs tää nyt tapahtuu? Aha, lähti siltaalta. Kiva. Joku elukka sisällä. Ei. Lukittaa. Pitäis nyt ensin pitää tuolla ennen kuin lähtee. Siinä tuolla on jotain. Panoksia. Oho. Avain. Se oli johonkin oveen. Joo, toi aikaisempi vakiojuttu. Siinä on linkki sinne tuota Veikkauksen sivulle. Ja tää pikkasen pukinen on tää tietokoneversio, mutta katsotaan sit vielä mitä tuolla. Eiku, hetken täällä mä äsken oli. Joo, tuolla yksi väli jäi kattomatta. Katsotaan sitä. Täällä ei oo mitään. Vai hais mä sieltä? Tää tuli kahlattu sitten jo. Mikä toi? Oho! Portit aukeaa ampumalla. Täällä oli se avainjuttu tänne, eikö ollut? Tää tulee varmaan yrkkiverkkeen. Joo, susi. Totta kai. Missä olet? Tässä on kyllä niin vähän toiminta-aikaa. Naurettavaa, tää ettei yhtään. Mutta vielä hyppää käänty. Aika paljon vaatii luotiin onkin sudet. Tässä on vähän se, että mä en ole vielä oikein hyppy kääntyy osannut. Miten? Oho. Vieläkö niitä tulee varmaan? Joo, huomenna jatkuu paljon liikaa. Pelit on tehty. Tämähän on kiva paikka. No se ei vaan tässä vaiheessa, mutta tuossa on varmaan ylhäällä checkpointti, mä luulen, ettei tarvitse. Joo, nyt mä voin seivata. Epämääräisiä ääniä kuuluu tuolta. Aika iso paikkahan tääkin. Tutkitaan se päin. Joo, pikkasen pukinen on tää versio, mutta ei pahasti, kyllä tätä pystyy pelaamaan. Tuokin olisi rako, mutta ei tonne pääse. Ei alkaa näillä toimia. Mennään nyt oikein puolimaan. Eikö tuo menee portta?
piti veteen mennä jo tuolla. Olisiko tässä uimisesta mitään haittaa? Ei sit mitään hyötyä ainakaan. Vittu jos tänne joku medipäkki. No. Ai jäi. Tässä on se voltti tekemään. No, tästä täytyy. Jännitti tää hyppy niin paljon. Mitä vittu? Mitä se nyt noin teki? Tosi ilkeä. Voimat loppuu. Joo, pukin laitoin pois, se ei ole nyt joukkueessa. Tää on hyvin pois. Mun mielestä se on niinku aika nyt ohi jonkun aikaa. Maajoukkuepeletkin vaatii veronsa. Se näytti jotain kolmioa tossa, kun mä menin. Mä jäin sitä ihmettelemään, niin kävi kylmä. No juu, tommosen oli aika. Seivotaan nyt tähän, niin tota... Mä muistan, että siinä oli siinä Tomb Raider 1 oli ongelma, ettei päässyt seivaan joka kohdassa, niin vitutti pilaa jotain kohtaa 100 kertaa. Mitenhän tästä nyt edetään? Eikä tässä auta kuin suoraan vaan. Ui! Okei. Okay. Mitäs sitten? Niistä olisi toinen puoli vielä avaamatta. Pääseekö tosta? Ei pääs. Voi herra. Ja tuot pääset takas. Tuosta pitäis mennä alas vissiin. Joo, näin se on. Nyt on tää vasen puoli. Sitten laitamme taas lepakoita. Tää on niinku päinvastainen paikka kuin toi äsken. Tiputtaa hyvin. Sitten taaksepäin. Niinkö. Kato, meni. Äkkiä ylös. Nyt on pakko seivaa. Suomi menee varmasti EM-kisoihin, voi tyriin. No joo, toi on hauska kommentti sinä. Onkohan tää Tomb Raider-peli muuten isommalla nyt tässä kuin viimeis, muistatteko? Kuka kattoo? Mä en ole ihan varma, täytyy tarkistaa se. Tästä tuli lepakkoja. Nyt seivaus. Mä aika varovainen näin aamusta. Tässä on herännyt käviä.
tämmönen syyli. Taas uusmesta. Tässä on varmaan joku aika, että menee kiinni, jos ei pidä kiinni. Täältä tulee varmaan susia ja karvoja. Checkpoint pitäisi olla tässä. Anna seivaus, jos se ei ole checkpoint. Se on vain, ettei harmittaa pelaa uudestaan samaa kohtia kovin paljon. Murisaa kuuluu jotain. Siinä on checkpoint. Tässä on tämmönen paikka, voi vitsi. Hyppäsin vähän aikaa. Ei. Kukki tulee paljon paukkuja yhteen suteen saattaa. No täältä sai jotain lisää paljon. Mulla ei kyllä haulikkoa vielä, mutta otetaanko jos meidän päkki tästä. Jaha. Täällä pääsee takaisin tänne. Mikähän täällä pitäisi mennä? Täällä pääsee päälle. Tonnehan ei pääse. Tonne pääsee. Tää on kivi edessä vai? Ei kun tosta pääsee. Tonne se pitäisi saada, kun se tuus saada. Ei tuu. Olisiko se tuonne toiseen saada? Tuonne, olisiko se tuonne? Sitten oikein voi mitään siinä joku... Näet ihmeellisiä juttuja. Olisiko maassa näin mitään, mutta se ei vaan tuu. Olisiko tosta nyt mitään hyötyä? Ei tosta pääse mihinkään. Ei. Tonne sitä ei saa, kun sit ei tule. Pelkkä. Tähän kun mä jätin nyt... Otas nyt täältä. Saisko sen tähän? Sais, mutta ei korkeus kyllä riitä. Pystyisikö tuossa hyppää tuohon? Hienot kuvat kylmät. Täältä pystyisikö tuosta, onko se hieman? Nyt tässä menee. Ei pysty tosta, ei pysty hyppään. Ja tonne ei pääse. Tää on hankala. Miksi se jymähtää jummi? Meni se tänne, se vaan pukitti perkele. No. Kiva juttu tämmönen pukitus kun... Näin nyt. Tässä.
No niin. Pääsihän sieltä. Pääsihän sieltä. Nyt pitää ritottaa tää niinku taidolla. Noin. Kuvatuimme nyt ei oo kyllä. Nyt on pakko seivaa tässä. Mitäs sitten? Pääseekö tosta reunaa pitkin? Ei säätö. Nyt olisi tuosta tolpaan päästä hyppää. Voi saatana. Tiukat oli paikat. Nyt se on taas seivattava. Mä otan lisää kahvia. Nyt on niin tiukat paikat. Olis pullakin tossa. Mä tain ottaa pullan kerran perkele. Tää itse tehtyä noit korvapuusteroita. Joo, mä saan vielä tätä alkuruutua vähän isonnettua, vähän työlästä se on, mutta kyllä se onnistuu. No tässä kokeen. Mun mielestä tää on isompi tää Tomb Raider -ruutu kuin viimeksi. Mistähän on? Lepakot. Mikäs tässä on tämmöinen? Aha, nuoria lentää. Hui. Ja tässä oli tarkoituskin siis tippua, okei. Okay. What next? Tästä ei voi kyllä hengen selvitä.
Ei vitsi. Tässä on sama kummalle puolen menee. Muuta vissiin tilanne. Oma räspäntikojottia pelannut kyllä. Se on ihan hyvä. Miten mä pääsen tästä? Tää on liian hidas tää lara, se jäti. Miks se tekee tommosen tempun? Noni. Sit täytyy tolpanokkaa mennä ja seivätäis välillä. Se on kyllä hyvä ollut, joo, se Crash Bandicoot. Et tos pitäis hyppää ton tolpan nokkaan. Se on tiukan paikan. Ihan päin heivet. Perkele. Ai ai ai. Mikäs nyt seivasta? Liian kauas. Tää täältä. Ei vittu, ois munkka täällä seivannut tän viimeks. Haistakoon paska. Kyllä ohjaimen käyttötarkkuus ei ole kyllä paras mahdollinen. Ja se pisipula. Tulee väkisin taikkaus. Nyt on tässä suora juoksulinja. Tää saatana ei voi yhtään kääntyä niin oikeaan suuntaan. Näettekö? Ei millään osu toi ohjaa niinku. No nyt toiko. Joo. Hienosti ihan päin vittuun hyppä. Tää ei kyllä helpota elämään, kun... Pitäis osua tuohon samaan kohtaan. Mutta kun se kääntyy vittu mihin sä... No nyt meni. Ja vittu. Nyt se pitäis kyllä checkpointti tulla. Ei. Susia. Aha, selvitetty peru.
Connect completed time tunti 25 minuuttia. En tiedä, onko hyvä vai huono. Ai sonnehän mun pitää katsoa. Mikäs tuolla? Se on tarvomme. Se... Tuli hänen suhde. No, eikö pysty ampua tänne? Ei. Tosi vittumaisesti jäi tuohon jumiin taas pukin. Nyt sain tässä arvoesinettä. Nyt se joku ratas. Ota se. Vähän kyllä kukittamia väikö asittaa. Ehkä se tuo vaan lisää jännitystä. Jaha, tuot puuttuu rata. Tuolla varmaan joutuu sit veteen taas. Voisko nähdä? Katsotaan ihan huvikseen mitä tää. On siellä joku auto. Entäs? Vesiputouksen takana. Sinne päin. Hei, nyt päin. Ei pääse. Joku juttu täällä on. Pitäisi käydä sukeltelemaan. Abe, käydään ihan huvikseen tutustumassa tähän. Huonosti tää kyllä ui. Oli henkilö. Oli se jotain. Vähän turha uintireissu. Napsukkain. Mitä helvettiä? Onko se päästä jo? No niin, sitten on se rata päällä. Just, oi hei.
tiukan paikan. Medipäkkejä käyttää, että tässä voi lähteä henkilö. Harjoitellaan. Nyt sit toista. Voi vittu, tää lähtee monta kertaa. Nyt laadaan vähän yhteistyö alusen. Sieltä puuttuu ratas. Ne vaikeudet eivät tähän loppuneet. Just. It's dead. Voisi lopettaa kyllä melkeinpä tähän tämän kun. Joo, tuli ihan kiva aamusessio.